IFK:lle onnittelut liigahistorian neljännestä yhteisen välieräsarjan aloituksen voitosta. Ari-Pekka Selin IFK:sta, mitäpäs mietit illan ottelusta? No, meidän kannalta asiallinen vieraspeli. Ensimmäinen erä oltiin ihan hyvin liikkeellä, mutta kyllä Kärpät nosti työmäärä ihan selkeästi toiserässä ja oli maalipaikkoja tulla tasoihin ja mennä ohikin, mutta selvittiin kolmanteen ja parannettiin taas sitä kamppailupelaamista etäisyyksiä ja sitä kautta tietysti Lankisen huippupelin säästämänä niin voittopeli ja hyvä näin. Kärppävalmentaja Mikko Manner, kova kamppailu. Tänään ei jäänyt siitä muuta käteen kuin yksi tehty maali. Ei jäänyt. IFK oli tänään parempi. Että ensimmäisessä erässä he olivat erittäin hyviä ja kakkoserä me oltiin niskan päällä ja kolmas erä oli tasasta. Ja IFK oli tosi kurinalainen ja tyly ja me pelataan rohkeasti, niin välillä sitten se kolahtaa omaan nilkkaan. Tänään se kolahti omaan nilkkaan, mutta se, että vastustaja oli kurinalaisen tyly ja me ei onnistuttu löytämään sitä viimeistä silausta sitten saamaan omaa tehokkuutta esiin, mutta taistelu jatkuu.